No niin. Italia Livigno. Aamu 10. Pitkää sinistä Carving Ringnet edessä. Pääsee laskee kissan jälkeen. Miltä tuntuu nyt Matti? Onko jees? No niin. Jo heter Mons. Ah, du heter Mons. So. No niin, nyt on Seppi lähdössä pistämään tiukkaa karveria tohon rinteeseen. No niin, Seppi. Voidaan homma kotiin.
Pikamälli. Noniin. Ja mitkä fiilikset? Pitu hyvä. Kiitoksia.